Suomi on rakennettu yhteistyölle ja toinen toistemme ymmärtämiselle. Ei me olla mitään äärimmäisyyksiä ihmisiä, vaan maltillisia, arkijärkisiä, maalaisjärkisiä suomalaisia. Suomen keskustan tehtävä on pitää puolta koko maasta, itäisestä Suomesta, Pohjois-Suomesta, Keski-Suomesta, josta itse tulee, ja ihan joka paikasta, mitä tämä rakas isänmaa pitää sisällään. Sen puolesta minä olen ehdolla Suomen keskustan varapuheenjohtajaksi ja pyydän sinun luottamusta.